Joo, no niin, hyvää totani torstai-iltaa. Lähdetään hakemaan tietokonenäyttöä. Tai tietokoneeseen näyttöä, niin sanottua monitoiminäyttöä. Koska mä ajattelin, että semmoset isot tietokonenäytöt on niin helvetin kalliita. Mä ajattelin korvata se TV-näytöllä, mikä on HDMI-liitännöllä. Mä ajattelin semmosella korvata sen homman. Elikkä käytetään TV:tä siihen. TV:tä käytetään nyt siihen sitten. Tähän hommaan. Muistetaan nostaa myös antennijohtoa, koska siitä tulee se pääkone. Editointikone sun muuta. Siis siitä, mikä tulee siihen näyttöön kiinni, niin siihen tulee sitten editoinnit ja kaikki tämmöiset piirtopöydät ja muut systeemit. Ja mistäs muualta kanssa lähdetään nyt metsästämään kuin Kaaren Prismalta näyttö. Huomenna olisi taas sitten jousiammuntaa ja semmoista. Vakio ohjelma. Joo, mä ajattelin, mä laittelin noita vanhoja, mä sain kaverilta noita 90-luvun alkupuolen pätkiä. En mä tiennyt edes, että semmosia on enää olemassakaan. Sit mulla on ne lätkän pihapelikoosteet, mulla on kans sitten VHS:llä. Sieltä mä ehkä jossain vaiheessa otan niitä. Mä nyt laitan noin skede-hommat ja noin ysäri-hommat, niin mä laitan niistä nyt paloja sitten, mitä mä nyt saan. Nää on VHS, nää saas varmaan ollaan kaapparella. Koneella jollain, mun käsittääkseni semmonen johto on tehty. Tai semmonen joku ihme adapterihomma, millä ne saas niin kopsattua sitten VHS:lle tai ei kun, no, DVD:lle tai muistitikulle tai koneelle. Saisi kopioitua. Mä en tiedä sit pystyykö sitä kuvalaatua vielä parantaa siitä. Kai senkin pystyisi tekemään, mutta joo, se oli hauska, että löytyi noita vanhoja pätkiä. Vanhoja pätkiä, eihän ne silloin tuntunut miltään, mutta nyt kun katsoo niitä vanhoja pätkiä, niin se on ihan ollut ihan hyvää meininkiä, että välillä on ehkä ihan hyvä jotain videoita niinku kuvataan sit vasta 10-20 vuoden päästä vasta lyödä niitä tulille, että niissähän mä oon ollut 20, että nythän on jo mä oon 43, että oi, ja se on niitä aikoja ollut, kun on ajokortin saanut, peruskoulut loppunut ja semmoset. Siellä oli kyllä itse asiassa semmosia yläasteaikaisia vielä jotain, mun täytyy niistä katsoa. Koska se on ollut silloin, mulla on ollut kyllä mopo niissä. Se on ollut sitä mopoaikaa. No ihan hauskoja vanhoja pätkiä kyllä löytyy. Se on hyvä, että on semmosia kavereita, jotka on säästänyt ne, ja sitten no, mä ajattelin, mä vaan niinku en mä tietysti jos on lupa, niin mä laitan, mutta siis yritän vaan silleen, että
omat niinku ne sillä tulisi pääasiassa, vaikka eihän niissä nyt ole mitään semmoista. Niistä nyt tuskin mitään tulee, koska ei ne on niin hyviä kavereita, että en mä usko niistä mitään tulee. Ja niillä tuskin kenelläkään on, mä en usko, että niillä YouTube-kanavaa on. Ja mun mielestä tää on ihan hyvä lisä tähän. Saisi vähän lisäboostia tähän hommaan. Tää yrittää etsiä noita vanhoja videoita. Mua harmittaa, kun mulla oli se vanha YouTube-tili, mutta mä en saa sitä jostain syystä, niin mä en pysty linkittää sitä. Minkä saa mun ne videot löytyy kyllä. Mä oon miettinyt, että pystyisiköhän mä jotenkin ne, vai pitääks mun kännykällä kuvata, vai saanko mä ne jotenkin koneelle imutettua ne. Ja sit sieltä laitettua taas tähän nykyiseen tiliin. Oli silloin, mutta jokuhan hakkeroi sen tilin silloin. Mähän oon tehnyt näitä YouTube-videoita jo itse asiassa varmaan 5 vuotta yhteensä. Mutta mulla on ne vanhat tilit, niin ne on vaan sitten joku. Ja sit sieltä tuli paljon jotain, että on liian niinku rohkeeta tai jotain. Mulla on jotain kylpyvideoita ja tommosia. Niistä tuli sit kauheet älämölöt ja varmaan lähti ylläpito lähti varmaan valituksia niistä. Mutta joo, ei siinä sen kummempaa, että kyllä mä nyt niinku tällä, mä pyrin nyt tällä niinku pitämään ainakin, ettei mene överiksi siltä osilta, ettei tuu mitään. Mitä, ja yritän olla niitä musiikkeja kyllä pahemmin sitten. Paitsi editointiohjelmissa tietysti niitä on, mutta tässä yrittää vaan tehdä semmosia, missä on vähän vaan sitä, että se ei ole tunnistettavaa. Mä en tiedä noista teosto. Pitäis ottaa siitä selvää, että jos mä teostomaksut maksan, niin saaks mä sit käyttää niitä. Koska sehän luo taas moneen videoon, sehän luo hyvää fiilistä se musiikki. Mun mielestä se musiikki on suuri osa tota videohommaa. Vaikka nyt olisikin sitten tota noita kaikkea puhetta paljon ja muuta, mutta kyllä se mun mielestä musiikki kuuluu siihen. Musiikki kuuluu siihen hommaan. Että joo, mä lähden tosissaan tuonne kauppaan nyt kattelemaan sitä, jos mä löytäisin sen tietokonenäytön. Olisi ihan jees. Mutta hyvää torstai-iltaa vaan. Torstai-illan jatkoa kaikille ja huomenna varmaan tulee urheiluperjantain video sitten, että tuo jousia muuta kumminkin huomenna. Niin. Mutta se on oikein hyvää iltaa kaikille vaan ja tsemppiä viikonloppuun näihin kuvia tunnelmiin.